Kauan ei ole keikalla. Nyt mä haluan niinku Olavi Virtaa. Olavi Virta. Hopini kuuluu, merelle silta. Ei kuule koskaan tällaista iltaa. Odotan kun puollon hiuta tähdet mulle lau. Taivaalla kimmeltä aakoksissa seisahdamme kammen kyynelpoon. Vielä tiedätkö, onko siellä vielä kysymys Olavilta? No mitä sä voisit kuulla vielä? No mitä haluat kuulla? Mitä Olavi Virta muuten? Hula. Lanneta. Hula. Lanne pyörii näin. Hula. Tanssikaa siellä. Hei, lapsupäitä, kaikista. Hula. Hei, no hula, lanneta. Hula. Ai hei. Kova mitä? Voisiko, mitäs Henry Tiivi, voitko laulaa? Tyttöni mun, olet sinä mun, tule ja tanssiin, tule kulkurin valssiin. Tyttöni mun, olet sinä mun, tule ja tanssiin, tule kulkurin valssiin. Tämä niin on hyvä laulu, kohti. Hyvin meni. Hyvin menee. Kiitoksia. Nyt mä kysyisin tätä sellaiselta Reijo Taipaletta. On arjen elomme tää, siviiliosesta muista sen nuoruuden, mitä sä sanoisit, ei jotain. Mitä se Reijo Taipaleelle kuuluu? Minä on vähän kuulemma monta Levyjä. Minkämoisia lauluja voisiko vähän hyrää? Voi, mitä on tuhansia levyjä. Voisiko antaa, tai voiko antaa äänen, lauluäänen, mimmoisen? On arjen elomme tää, jos on se. Mitä sä kysyit nyt? Ei jotain. Onko muita lauluja? Onnina anna tulla vain, lisää vaan. No mitä te haluatte kuulla? Jukka Virtanen. Levyrääjät, siellä lapsukaiset. Mikäs teidän nimi siellä? Tulkaa juttelemaan tän. Jukka, minä oon Virtanen. Mä olen Jukka Virtanen. Mikäs sinun siellä? Mikä sun nimi siellä? Ei kuulu mitään. Nyt mä olisin kysyä, että onkos kuinkas levyraati? Paljonko anna pisteitä? Mä annan ainakin 100 pistettä tän levyraadilla ainakin kappaleita. Paljonko ne muut antaa? Ei anna yhtään mitään, me annan ainakin niin monta pisteitä, joo. No joo. Nyt vielä kysyttäis seuraavaksi yksi vielä, niin se olisi Heikki Kahila. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamme. Huomenna siellä odotti iltaan asti. Tiedätkö Miko Heikki Kahila? Kuulepas täten lapsukaan nyt kysymään Miko Kahila Heikki. Ja anna Outis lukija, sitten on kaunisäätä ja poltaa suunnasta. Mitäs muuta Heikki Kahila muuten? No kyllä täällä on aika hyvin väkiä on aika paljon. Eikä totta niin paljon väkiä ole. No, kuinkas muuten on mennyt? No, minä olen eläkkeellä. Onko se jo niin jo? Kyllä Eläkkeelle päässyt. Eläkepäiviä. Eläkepäivät pukkaa. Kyllä ne puhkaa tuo eläkepäiviä, niin sitten kun mä olen eläkkeelle mennyt tälläkin, että täällä huomenna eläkkeellä on Kiitos. Kiitoksia ja sitten lisää seuraavaksi. On niin paljon.